tykkään oikeastaan kaikkein eniten kirjoittaa aamulla. Ja mitä varhaisempi aamu, sitä paremmin musta tuntuu, että mulla on jonkinlainen yhteys sinne unimaailmaan ja alitajuntaan. Samanlainen tunne mulla tulee silloin, kun mä astun metsään. Mä käyn metsässä joka päivä, mutta mä en etsi sieltä niinkään aiheita, vaan enemmän tunnelmia ja pieniä ihmetyksiä. Kaikkia yllättäviä kohtaamisia ja seurattavia jälkiä, sellaisia tarinoiden ituja, jotka sitten ruokkii mielikuvitusta ja herättää sen kirjoittamisvireen.